No niin, moi. Mä oon täällä listahommissa ja mä vähän yritän saada tätä kellaria pikkusen parempaan kuntoon, niin tuli tämmönen paikka mieleen, missä yleensä tulee aikamoinen ongelma. Normaali tilanne on se, että kun laitetaan lista tohon, sit se katkaistaan tosta suoraan, ja siitä tulee vähän kamalan näköinen. Mä haluan, että tää pääty olisi nätin näköinen. Ja näin se tehdään. Ihan ensimmäiseksi on tärkeää, että tää lista on sahattu nätiksi. Nyt mä oon kääntänyt tän mun sahan, täältä näkyy, niin 45-asteiseen jiiriin. Niin täällä on meidän katto-osa ja nythän tän pitäisi katketa näin päin. Se olisi näin ja näin, niin silloin tää menisi näin. Katsotaan. Ja sen jälkeen, kun me on otettu tää pala, minkä mä leikkasin, ja nyt täällä on tää meidän kattopala, niin nyt me saadaan tää ikään kuin näin istumaan. Eli tähän kun me laitetaan, ja nyt seuraavaksi käytetään liimaa. Se liimataan tohon, ja sen jälkeen tää loppupätkä jää vähän niin kuin tämän näköiseksi. Eli tää olisi se idis, miltä se sitten tulee näyttää. Vähän niin kuin tommonen nätiksi tehty pääty. Tämmönen tipsi. Kiitoksia Salmen Rape, joka tän mulle aikanaan neuvoi.